Erittäin mukavaa perjantai-iltapäivää kaikille Audioantsa-kanavan seuraajille. Nyt meillä on hienoa kerrottavaa teille. Meillä on tällä viikolla avattu audioantsa.com-nettisivu, jonne nämä perjantai-illan radiotyyliset livestriimit sitten tästä päivästä eteenpäin siirtyvät. Eli tänään kannattaa mennä audioantsa.com-sivustolle vaikka heti. Siellä on tällä hetkelläkin lähetys käynnissä ja tuossa kello 18 pistetään lähetykseen ja sitten tunnettua hittiä oikein olan takaa tulemaan ja meikäläisen naama sitten hyppää eetterin kello 20. Tänään veivaillaan sellainen 5 tuntia live-settiä ja siellä taustalla jo lähetykset menevät kovaan tahtiin. Tämä on tuossa tällä viikolla avattu tämä audioantsa.com-nettisivu ja iso nöyrä kiitos tuosta playerin toteutuksesta tuonne sivulle kuuluu tamperelaiselle Sendanor-yritykselle. Tämä on tällainen pilottityylinen hankejuttu ja täytyy sanoa, että ei varmaan ollut ihan helpoimmasta päästä toteuttaa tota playeria tuonne meikäläisen sivuille, koska mulla oli aikamoisia laatuvaatimuksia tuon äänen laadun ja videon suhteen. Eli pitäisi välittyä tämä Audioantsa-kanavan ilosanoma teille oikeasti hyvällä äänenlaadulla. Tämä on ollut lähtökohta ja mieletön kiitos sinne IT-osastolle Tampereelle Sendanorin henkilöstölle, ketkä on oikeasti painanut mielettömän pitkää viikkoa päivää tällä viikolla, jotta tämä kaikki on ollut mahdollista. Tämä on tuossa vielä ihan testivaiheessa koko homma. Ja voi esiintyä hiukan pätkimisiä lähetyksen aikana. Me katsotaan, mitä ilta tuo tullessaan ja avoimin mielin kohti iltaa. Mulla on täällä nyt valmistelut vielä käynnissä. Mun pitäisi käydä tekemään audioantsa.comin audiojingle tässä vielä ja sen sellaista. Sieltä lähtee videoa tällä hetkellä tuonne kanavalle ja musiikkia ja ei muuta kuin nähdään illalla. Tulkaa sankoin joukoin kuuntelemaan audioantsa.com-osoitteeseen. Moikkuli moi!